Alkaa pikkuhiljaa hermot menemään tuohon ukkoon, kun se sitä kaljaa vaan lipittää ja istuu sohvalla ja huutaa, kun Suomi häviää jääkiekossa. Voi vittulainen, ooppa hiljaa, et tiedä mistään mitään, kun valitat perkele koko ajan saatanan akka. Minäkö en mitään sais tehdä? En edes sukulaisten tai ystävien luona sais käydä, kun siitäkin nousee hirveä ätäkkä. Ja sinä et kun kutut ukkokavereita kylään ja katotte jääkiekkoa ja lipitätte sitä kaljaa. Minulle riitti muutan Ulla siskon luokse asumaan. Käskette vielä tekemään voi leipiä ja tuomaan kaljaa. Nyt minulle riitti. Reps siskos kämppä haisee paskalta, et sinä sinne muuttais. Se oli silloin viemäriremontin aikaan. Sitä paitsi kaljan tuonti on naisten omaa, kaljan juonti on miesten omaa. Reps siskos haisee paskalta muutenkin, paskahousu. Vähemmän se haisee kuin sinä, helvetti kun rutsauttelet sämmyssäkin helvetti. Oot sinä yks paskahousu, syö paskas. Reps pakko kai syö, kun teet niin paskoja voi leipiä. Nyt kyllä riitti, saat ite tehdä voi leipäs, minä lähen nyt. Pilkku. Ei oo kyllä yhtään naurun asia tämä. No ei varmasti. Kyllä minä naisena ymmärrän sua. Ihan totta. Mutta kun en tiedä aina, et onko se sitä teidän huumoria. Reps. Pirjo vähän yli reagoi. Meillä on terve avioliitto, 20 vuotta. Ensi kesänä. No niin, se oli sitä teidän ihanaa huumorianne.